Unelmien liikuntapäivä 2016 oli valtakunnallinen suurtapahtuma, joka sai 200 000 ihmistä liikkeelle liikunnallisemman arjen ja paremman terveyden vuoksi. Vuonna 2002 YK:n terveysjärjestö World Health Organization julisti toukokuun 10. päivän Move for Health-päiväksi. Suomessa päivää ovat järjestäneet Liiku terveemmäksi -verkoston jäsenet. Talvella 2015 järjestämisvuoroon valittiin Yksi elämä -terveystalkoot. Yksi elämä on aivo-, diabetes- ja sydänliittyen yhteinen ponnistus terveemmän Suomen puolesta. Yksi elämä ei jäänyt yksin tapahtuman kanssa. Liikkujan polkuverkosto ja sitä koordinoima Valo ry tarjosivat aktiivista yhteistyötä. Liikkujan polku ehdotti ravintolapäivästä inspiroituneena liikunnan pop-up-päivää, johon Yksi elämä ilolla tarttui. Yksi elämä valjasti työhön viestintäkumppaninsa Ellun kanat, ja näin Yksi elämä, Valo ry ja Ellun kanat käynnistivät yhteisen ponnistuksen suomalaisten liikuttamiseksi ja liikunnan juhlan luomiseksi. Syntyi konsepti Unelmien liikuntapäivästä, jonka selkärangan muodosti halu luoda vuosittain toistuva tapahtuma, joka lisää liikuntaa myös vähän liikkuvien parissa. Tapahtuma, jonka ihmiset, seurat ja yritykset järjestävät yhdessä. Tavoitteena oli tehdä Unelmien liikuntapäivästä Suomen suurin liikuntatapahtuma heti ensimmäisenä vuonna. Unelmien liikuntapäivästä tuli koko maan kattava tapahtuma, joka loikkasi tyypillisten pop-up-tapahtumien käynnistelyvuosien yli suoraan valtakunnalliseksi suurtapahtumaksi. Tämä liikuttamisen loikka onnistui Valo ry:n ja Yksi elämän valtavien verkostojen ja Ellun kanojen väsymättömän viestintätyön yhteisvaikutuksesta. Työn tuloksena Unelmien liikuntapäivästä kirjoitettiin yli 230 juttua kaikkialla Suomessa ilmestyvissä lehdissä. Tapahtumaa käsiteltiin TV:n pääuutislähetyksissä ja useissa TV- ja radio-ohjelmissa kevään aikana. Kaupallisissa medioissa julkaistujen juttujen PR-arvo nousi yli 1 000 000 euroon. Kampanjan radiomainos tavoitti 58% suomalaisista. Millainen on sinun unelmiesi liikuntapäivä? Tiistaina 10. toukokuuta voit järjestää minkä tahansa hauskan pop-up-liikuntatapahtuman. Yksi elämän Unelmien liikuntapäivään investoima euro tuotti yli 10-kertaisesti näkyvyyttä. Viestinnällisesti päivä oli suurmenestys. Viestinnällistä onnistumista paljon tärkeämpää oli tapahtuman onnistuminen sanomalehtien ja uutistoimitusten ulkopuolella. Unelmien liikuntapäivässä yhteensä 2002 tapahtumaa sai arviolta 200 000 ihmistä liikkumaan ja liikuttamaan. Suomi täyttyi monenlaisista uusista tapahtumista, joissa kaikkialla oli mahdollisuus kokeilla uutta lajia tai palata vanhan harrastuksensa pariin, ja joissa lajeilla oli tilaisuus saada uusia harrastajia. Yksi elämä ja Valo ry synnyttivät 6 kuukaudessa liikunnalle pop-up-tapahtuman, joka oli suurempi kuin mikään 6 ensimmäisestä ravintolapäivästä. Kiitos onnistumisesta kuuluu tuhansille liikuttajille ja sadoille tuhansille liikkujille. Unelmien liikuntapäivä oli alku liikkumisen ketjulle, joka jatkui Valo ry:n koordinoimana Unelmien liikuntakuukautena syyskuussa 2016. Laitetaan unelmat liikkeelle!